Moikka, mä oon Henkka Joukodella. Tervetuloa Keravalle Savioon tutustuu Ninnikankaan tie 9 taloyhtiön yksiöön. Tulkaa messiin ja lähdetään katsomaan. Alkuun tulla asuntoon sisään, niin tästä eteisen vierestä löytyy kylpyhuone. Voitais tänne vaikka vilkaista ekaksi. Täältä löytyy tosi kiva peili, suihkukaapillinen suihku. Sekä sitten tietysti WC ja lavuaari. Lavuaarin mielestä löytyy aika luonnollinen paikka pesukoneelle. Ja pesukoneen liitännät saadaan kätevästi tänne alaskaattiin. Sitten kytkettyy. Ylpärissä löytyy myös tosi mukavasti kaappitilaa, mihin saa esimerkiksi pyyhkeitä sitten laitettua. Tullaan tähän asunnon eteiseen, niin mukava tila, mihin laittaa esimerkiksi kengät ja takit sitten tänne peilikaappiin. Asunnossa on myös kokonaan vesikiertoinen lattialämmitys, mikä sitten lisää asuinmukavuutta. Tässä sitten eteisen jälkeen niin löytyy vähän lisää kaappitilaa. Täältä löytyy esimerkiksi siivouskaappi sekä sitten tästä siivouskaappin vierestä niin jääkaappi ja pakasti. Mennään tänne vähän peremmälle, niin voitaisiin seuraavaksi vilkaista tätä asunnon keittiöä, mikä löytyy tästä. Tosi kivasti varusteltu. Täältä löytyy induktiotasoa, uunia, viestituuletinta, astianpesukone sekä sitten tietysti allas ja hame. Asunto kokonaisuudessaan myös mukava tilava. Tänne mahtuu isompikin sänky. Sänkiä vaikka sohva myös kaveriksi, niin on kiva. Tosi kiva paikka elää täällä asunnon. Parvekkeella on myös tosi kivat näkymät ulos. Myös mukavasti tilaa. Tosi kiva paikka viettää esimerkiksi lämpimiä kesäiltoja. Jes, hei, tosi kiva, että olit mukaan tutustumassa tähän yksiöön. Tämä asunto ja muut meidän asuntoja osoitteesta joulivakodit.fi. Moikka!